Huomenta vaan kaikille, nyt ollaan täällä Armsallassa tai mikä tää on. Ei mä käyn. Kuitenkin täällä nyt ollaan tämmönen paikka. Huomattavasti rauhallisempi kuin kaikki intialaiset kaupungit, mitä on ollut. Asutaan tuossa Stupaa vastapäätä. Siellä on rukousmyllyt tuolla alhaalla. Tuossa keskellä. Siinä on toi Stupa. Ei voi oikein kuvata näitä maisemia, kun täällä on tosi sumusta. Täällä on aamulla aina vähän pilvistä, mutta 2 kilometrissä kai pilvet vaikuttaa näin paljon. En tiedä. Toivottavasti jossain vaiheessa saisi jotain parempaakin kuvaa.